Joo, mä vihaan. Moi vaan kaikille. Mä oon Tomas. Nyt. Jade. Mikä mun isosisko. Kilas mun mapin. Oikeesti. Suututti vaan. Mä olin mun kaveri laivalla. Oikeesti. Se vaan on niin tyhmä. Se kiusasi mua. Se suuttuu niin paljon, mutta ei noin kuuttee. Laitakaa kommentteihin, että teettekö te noin, jos se suuttuu. Tosiaan tämmönen pieni tie. Elikkä ekana on pitää testata, että toimiiko tää. Jos tää ei toimi, niin tätä kautta voi mennä. Ja tätä ei oikeesti ole tarvittu. No. Aina noi pöksyt. Siellä on huomenakin lämmin päivä, kun näyttää olla vähän kuuma, niin otan ne pois. Nää on tullut koneesta. Laita mieluummin nämä. Parempi olla. Okei. Ne pois. Ja mitä roskia heitä sitten, kun niistä tulee se reikä polveen. Kun niin ihana. Ihana pieni. Joo. Nyt mä tosiaan siirrytään. Mä teen tää paljon myös vähän myös parannuksia. Täältä ei voi tehdä enää klikseen. Eli tuotte se glitch. Ja tässä voi glitchata oven läpi. Antan tästä kiitoin. Vihdoin, että tulee jokin muu paikka näitä. Koska mä en oo minnekään muualle melkein laittan kuin siihen ja vouttauspistellä. Tätä samaa punaista materiaalia. Nyt ehdin rakentaa kauheasti tätä pulkia. Nyt mä pilotan nämä itemit. Eli odottakaa ihan pieni hetki, kun mä oon pilottanut nämä kaikki itemit. Niin, nähdään sitten. Joo, tosiaan siis nyt mä tosiaan pilotin ne kaikki. Ja mennään yläkertaan nyt rakentaa mulle. Mutta lähti, tuli pois, tuli sun sisko pois sitten. Ihalta. Dors ja täällä. Mutta liekit. Tahan, ja mä en halua itse olla liekeissä. Noin. Nyt. Aina ennen kuin. Block. Yep. The whole valley. Ei mihinkään muualle! Tai mene mihinkään. Ei pystytä tähän! Ei. Noin. Nyt tässä ei enää. Nyt tästä lähti laaseri ja tämän dolls.
löydä siitä. Ei sulta pysy. Tässä. Ja. Löydä kumman pikot. Jep. Seuraava asia on täällä. Ja näin, ja...